Ehkä tässä, nyt voi katsoa 10 vuotta taaksepäin, kun olen valmistunut, niin tämä teos, mikä tulee nyt tänne Espoon objektinäyttelyyn, niin 2006 valmistunut alun perin, mutta jos on pari versiota tehty, niin se ehkä perustuu aika pitkälle tällaiseen silmän havainnointiin ja sitten tavallaan siihen, että viedään joku, tässä tapauksessa merimaisema sitten johonkin sisämaahan, missä ei ole merimaisemaa ja jonkin sisäveden äärelle ajatuksena, että siinä voisi olla merimaisemaa ja ehkä sitä maisemaa voisi katsoa uudella tavalla. Niin tämä on ehkä johtanut sitten siitä kehittynyt tämä oma työskentelyni silleen, että tällä hetkellä olen edelleen niin erittäin kiinnostunut siitä, että miten ihmisen aistit, miten ihminen tulkitsee teoksia, mutta tällä hetkellä on mennyt siihen, että miten ihminen tulkitsee teosta tai ottaa vastaan taideteoksen koko kehollaan. Että ehkä tällä hetkellä teen sellaista kontaktikuvan veistoa, jossa koko ruumis on tavallaan ottaa vastaan, toimii jonkin taideteoksen kanssa, joka on yleensä tämmöinen mekaaninen veistos. Että katsoja ei ole pelkästään taideteoksen katsoja, vaan siitä tulee tavallaan teoksen käyttäjä. Ja tämä käyttäjä on ehkä sellainen henkilö, joka sitten uskaltaa ottaa sen teoksen jotenkin käyttöönsä ja myöskin sitä kautta kokea jonkin kehollisen kokemuksen, mitä ei ehkä muuten voisi saada. Että ehkä yksi esimerkki tämmöisestä tavasta on juuri tällä hetkellä toi halamisen mekaniikkaa, jossa ihminen voi tavallaan harjoitella halamista ilman toista ihmistä. Se laittelee, joka toisittaa käsin liikkeet kehon ympärille. Yleisön kohtaamista joutuu itse asiassa aika paljon miettimään, että sen olen huomannut, että aika monesti yleisöltä puuttuu rohkeutta tulla koskee ja ottaa haltuunsa joku teos, mihin saa koskea ja mitä saa käyttää. Ja mä olen pyrkinyt nyt sitä kynnystä ehkä madaltamaan sillä, että olen tehnyt sitten tällaisia ohjevideoita teosten yhteyteen. Eli joku video, missä erää ihmisiä käyttää ensimmäistä kertaa sitä teosta ja sitten tavallaan, että siellä on vain pientä kömpelyyttä, kun he opettelee myös, niin ehkä se laskisi sitä kynnystä. Mutta sitten tämmöinen sivuhaara on myös tullut, että joissain näyttelyissä, kun on ilmeisesti tullut tottumus, että mun teoksiin saa koskea ja sitten on myös jotain teoksia, joihin ei saa koskea, niin myös niihin sitten mennään rohkeasti koskemaan sen jälkeen. Tämä merimaisema teos tuossa Espoon, siinä se paikka on oikein mainio, luulen, että paras ehkä tähän mennessä, missä se on ollut. Että se on tuollainen maiseman katselutasanne ja siinä on se koulu vieressä, niin mä toivon, että ihmiset ehkä tavallaan siitä maisemasta siinä ja siinä niitystä ja vesimaisemasta on tullut sellainen niin arkinen osa ympäristöä, että ehkä tämän linssiteoksen myötä niin ihmiset kiinnittäisi vähän niin uudella tavalla katsoa sitä maisemaa. Et siinä on se linssi jo kaukaa näyttää vähän semmoiselta, että hei, tämä osoittaa tiettyyn paikkaan. Että se jollain tavalla ehkä houkuttelisi luokseen. Tuo merivesilinssikin liittyy siihen sitten, että monesti vesien äärellä saattaa olla joku tuolla aika kiikarilla katsellaan vesille, että tuleeko sieltä laivaa vai mitä siellä kulkee, niin ehkä siinä on tommoinen pieni muistuma siitä, että tässä on ollut järviä ja ehkä tässä voisi vielä joskus olla järviä.